Suomalaiselle tango on kaikki. Tangoa osaavat Suomessa kaikki, niin pienet, keski-ikäiset kuin vanhukset. Tulen tuolta pohjoisesta, Lapista, ja olen vuoden 1986 tango. Syksyllä valon määrä vähenee, päivät lyhenevät ja etenkin aamuisin on vähän valoa. Ja se voi johtaa kaamosoireisiin syksyn ja talven aikana. Sitten sä pyöräytät sen rullan kerran ja aha, huti, sä pyöräytät uudestaan poiksi. Se on sun. Se leikki sen pyssyn kanssa niin paljon ja sit sattukin pää yhden kerran väliin. Talven sään, niin kutsuu tuuli keväinen taas Suomeen lastaan. Tangon soidessa kaikki on mahdollista, kaikki on luvallista. Siinä eletään tässä ja nyt, tällä hetkellä. Onko toi muuten ihan aito Elviksen toi kitara?